Vanhan valtaus tapahtui 25. marraskuuta 1968, siis pian tarkalleen 50 vuotta sitten. Sillähän tarkoitetaan siis vanhaa ylioppilastaloa, joka sijaitsee Mannerheimin tien varrella Helsingin keskustassa. Se oli itse asiassa viihteellinen tapahtuma, ryhmä silloisia jyrkkiä vasemmistolaisesti suuntautuneita opiskelijoita muka valtasi vanhan ylioppilastalon vaatien sitten jyrkkiä muutoksia yliopiston opintosuunnitelmaan ja myöskin sitten hallintoon. Tavoitteena oli niin sanottu mies ja ääni, tai pikemminkin henkilö ja ääni -periaate. Toisin sanoen yliopiston eli eri hallintoelimiin ja sitten jopa yliopiston tähän opetussuunnitelmaan olisi pitänyt osallistua yleisen ja yhtäläisen äänioikeuden mukaisesti paitsi professoreita ja muita yliopiston henkilökunnan jäseniä, opettavan ja tai tutkivan henkilökunnan jäseniä, niin myöskin näitä avustavan henkilökunnan jäseniä, jopa siivoojia ja sitten opiskelijoita. Ja sitä muutostaan ajoi eduskunnassa voimakkaasti silloinen opetusministeri ja keskustapuolueen puheenjohtaja Johannes Virolainen. Neljännesvuosisata myöhemmin tämä Paavo Väyrynen myönsi, että hän oli ajamassa virolaista tähän uudistukseen. Se sai sitten sen verran kielteistä palautetta ja huomiota osakseen, että se onneksi kaatui. Ja sitten yliopiston hallintoelimissä säilyivät nämä erilaiset kiintiöt siis professoreille ja tutkijoille, muille vastaaville opetustyöhön ja tai tutkimustyöhön osallistuville henkilökunnan jäsenille ja sitten avustaville henkilökunnan jäsenille, kuten vahtimestareille ja siivoojille ja sihteereille ja sitten opiskelijoille osoitetut kiintiöt. Et silloin oli meneillään, joo, se oli päivää ennen Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan eli HYYN 100-vuotisjuhlia. Ryhmässä oli useita nykyisiä poliittisia vaikuttajia, kuten sosiaalidemokraatti Erkki Tuomioja. Vanha valtaus oli osa eurooppalaisen opiskelijaliikkeen jyrkentymistä ja oli osittain seurausta puolisen vuotta aikaisemmin, eli keväällä 1968 tapahtuneista Pariisin ylioppilasmellakoista, jotka olivat sitten johtaneet siihen, että Ranskan presidentti Charles de Gaulle oli hajottanut Ranskan parlamentin alahuoneen, eli kansalliskokouksen, ja määrännyt uudet vaalit. Ja hänen kannattajansa olivat sitten saaneet suuren enemmistön kansalliskokoukseen kesäkuussa. Valtauksen yhteydessä syntyi pientä käsikähmää ja muutaman tempausta vastustaneet oikeistolaiset opiskelijat heittivät juhlasaliin savupommeja. Muuten valtaus sujui rauhallisesti. Valtaajat olivat sopineet turvatoimista poliisin ja palokunnan kanssa. Opiskelijaoppositio, joka käytti nimeä ylioppilaat studenterna, vaati opiskelijademokratiaa, marksilaisten ryhmien perustamista tiedekuntien opetuksen porvarillisen asenteen paljastamiseksi, ylioppilaskunnan pakkojäsenyyden poistamista ja ylioppilaslehden linjan muuttamista. Sitten nämä mielenosoituksen järjestäneet opiskelijat lähettivät presidentti Kekkoselle sähkeen, jossa he vetosivat, ettei presidentti osallistuisi ylioppilaskunnan 100-vuotisjuhlaan. Kekkonen, joka oli vuotta aikaisemmin, eli vuonna 1967 Ostrobotnian talolla, siis pohjalaisen ylioppilaskunnan talolla, pitämässään puheessa yhdenmukaisuudesta erilaisuuteen, sanonut periaatteessa tukevansa näitä opiskelijoita ja kannattavansa sellaista järjestelmää, jossa eri maailmankatsomuksia ja aatteita edustavat ihmiset pyrkisivät sovitellen ratkomaan näitä erimielisyyksiään ja sallisivat itselleen oikeuden olla eri mieltä.
hän ei kuitenkaan kaikessa ollut samaa mieltä näiden opiskelijaradikaalien kanssa. Itse asiassa myöhemmin on esimerkiksi valtioneuvos Virolaisen taholta esitetty sellainen mielipide, että silloin 1960 ja vielä osin 70-luvullakin Kekkonen taktikoi toimiessaan jopa äärivaan vasemmiston mielistelemiseksi sopeuttaakseen tämän kansanosan Suomen poliittiseen järjestelmään, ja niinhän siis pääsääntöisesti onnistuikin siinä. Ja hänhän sitten piti 1960- ja 70-luvulla niin sanottuja lastenkutsuja Tamminiemessä, eli kutsui silloisia nuoria poliittisia, yhteiskunnallisia, kulttuurillisiakin vaikuttajia keskustelemaan kanssaan eri asioista Tamminiemeen. Ja aika suuri edustus oli tosiaan näillä niin sanotuilla uusvasemmistolaisilla, siis sosiaalidemokraattien vasemmalaiden kulkijoilla ja sitten kansandemokraatteilla ja kommunisteilla. Kekkonen kuitenkin saapui juhlaan, joka oli jouduttu siirtämään konservatorioon, ja ilmaisi pitämässään puheessa yllättäen tukensa vanhan vallanneille opiskelijoille. Kun vanhassa ylioppilastalossa oli pidetty palopuheita miltei vuorokauden ympäri, valtaus päättyi illan suussa 26. marraskuuta 1968 rauhallisissa tunnelmissa valtaajien siivottua talon ennen kotiin lähtöään. Jan Erolan mukaan radikalisoitunut eli jyrkentynyt opiskelijaliikepuolue politisoitui pian vanhan valtauksen jälkeen vuodenvaihteessa 1968-69. Kommunistit jakautuivat lopullisesti kahteen leiriin, puheenjohtaja Aarne Saarista seuranneisiin enemmistöläisiin, jotka kannattivat maltillista, isämaallista ja rauhanomaista kommunismia, ja sitten kiivaan vasemman laidan kulkijoihin, varapuheenjohtaja Taisto Sinisalon johtamiin taistolaisiin. Osittain vanhan valtauksen taustalla saattoi olla se, että oli erilaisia mielipiteitä sitten tästä Tšekkoslovakian miehityksestä, joka oli tapahtunut 3 kuukautta aikaisemmin, siis elokuun loppupuolella 1968, josta sitten Tšekkoslovakia jo parikymmentä vuotta aikaisemmin muuttanut Yleisradion toimittaja Lieko Zahovalovaa antoi kuuluisia näitä radiotiedotteita. Saarislaiset suhtautuvat arvostelevasti tällaisiin tapahtumiin, ja Neuvostoliitossa ja muissakin kommunistimaissa sattuneisiin ihmisoikeusloukkauksiin. Heidän mielestään kommunistien piti toimia kansanvaltaisesti ja rauhanomaisesti, eikä missään tapauksessa kannattaa väkivaltaa eikä demokratian kukistamista vallankumouksella. Kun taas sitten nämä niin sanotut taistolaiset myötäilivät näissäkin Tšekkoslovakian tapahtumien yhteydessä pidetyissä keskusteluissa Neuvostoliiton toimenpiteitä. Ja sitten voin mainita sivujuonteena sen, että varsinkin 1970-luvulla oli sitten useita näitä niin sanottuja punapappeja, eli siis joko vasemmistososialistisia tai jopa kansandemokraattisia kommunistisia pappeja luterilaisessa kirkossa. Ja esimerkiksi äidinisäni tohtori Tapio Nousiainen, lakitieteen tohtori Tapio Nousiainen ja sitten hovioikeuden neuvos Paavo Hiltunen ilmaisivat huolensa siitä, että näin kommunistit pyrkivät soluttautumaan jopa kristillisiin kirkkoihin, erityisesti Suomessa luterilaiseen kirkkoon. Helsingin yliopiston Euroopan historian professori, ja sitten voisin vielä mainita, että saarislaiset samaistuvat näihin niin sanottuihin eurokommunisteihin. Nimitystä alettiin käyttää ensiksi Italiassa, jossa sitten tämä Berlinguer, ja hänen tämä nimensä, joo, Enrico Berlinguer, Italian silloin vahvan kommunistisen puolueen puheenjohtaja, sitten hyväksyi tämän eurokommunismin, ja sille oli tunnusomaista se, että
nämä eurokommunistit sitoutuivat kansanvaltaisiin menettelytapoihin, myöskin siihen, että valta sitten vaihtuu eri puolueista ja eri puolueista toisille ja sitten kokoomushallituksista toisille. Ja että valtaan pyritään tiukasti kansanvaltaisin ja rauhanomaisin keinoin. Niin. Ja Helsingin yliopiston Euroopan historian professori Laura Kolbe eritteli vanhan valtauksen vaikutuksen kohdistuneen eniten tapakulttuuriin, sukupuoliseen käyttäytymiseen ja moraaliin. Nuoret muuttivat myös käsitystään kirkosta, siis erityisesti luterilaista kirkosta, isämaasta ja yhteiskunnasta. Valtauksen taustalla ollut ajatus yliopiston hallintouudistuksesta, opiskelija demokraattiseen mies ja ääni, tai pikemminkin henkilö ja ääni, periaatetta noudattavaan suuntaan toteutui vasta vuonna 1991. Vanhan valtaus muuttui nopeasti myytiksi, jonka aiheutti Kolben arvion mukaan tapahtumat aikaansaaneen sukupolven käsitys omasta erinomaisuudestaan. Professori Timo Vihavaisen mukaan presidentti Kekkosen myötätunto näille jyrkille opiskelijoille avasi nuorelle sukupolvelle varsin nopeasti tien yhteiskunnan johtopaikoille. Muutamat vanhan valtaukseen osallistuneista yhtenä Erkki Tuomioja nousivat eduskuntaan jo seuraavissa vuoden 1970 vaaleissa. Silloinen pääministeri Mauno Koivistokin sitten hieman värikästä ilmaisua käyttäen sanoi, että nuoret olivat menneet osittain liian pitkälle, mutta että he sitten aikanaan rauhoittuisivat. Vanhan valtauksen 40-vuotispäivän aattona maanantaina 24. marraskuuta 2008 joukko opiskelijoita valtasi vanhan ylioppilastalon leikkimielisesti uudelleen.